No niin, terve! Mä oon Hietaharju Tommi Hiutale Aerials Oystä. Oon siinä perustaja-osakkaana parin mun kaverin kanssa ja kuvailen radioittavalla helikopterilla ja kaapelikameralla ja vaikka millä kameralla mainosvideoita ja muita media-alan tuotteita ja palveluita. Ja se miten tähän pisteeseen on päästy, niin tuossa pikkusen nuorempana kävin lukion ja Kälviän semmosen noitaopistotyyppisen kulttuuriopiston. Ja siitä jatkumona menin Tornioon ammattikorkeakouluun, Rest in Peace-koulu. Sieltä tuli Medianomics, jossa opiskelin kuvausta ja leikkausta ja valaisua. Ja se miten mä sitten tämän kouluurani osaamisen tuotteistin, olen siis nyt yrittäjä tässä ja freelancerinakin käyn valokuvaamassa ja valaisemassa mainoksia ja elokuvia ja sen sellaista. Niin media-alalla yleensä on pari reittiä, joko on freelancerina, istutaan kotona ja odotetaan, että puhelin soi, tai perustetaan yritys ja ollaan yrittäjinä. Ei oo semmoista koulusta eläkkeelle asti pitkää uraa ja työehtosopimuksia ja muuta kaikkia turvallista verkostoa. Se miten pääsi tähän pisteeseen yrittäjänä, niin alkaa Tornion koulusta, kun kuvattiin Vanhan Vaasan raunioilla semmoista dokumenttia Vanhan Vaasan tunneleista. Ja mietittiin siinä parin koulukaverin kanssa, että saisiko sieltä ilmakuvaa millään lailla. Ja mie soitin sitten tuonne Käläviälle vanhalle kaverille, joka on 10 vuotta harrastanut RC-lennokkeja. Että saisiko semmoseen kyytiin kypäräkameraa tai mitä, että sais ilmakuvaa kirkon raunioista. No, kokeiltiin sitä ja siitä tuli ihan hirveetä tärinää. Ei saanut mitään selvää kuvasta. Ja se homma jäi sitten siihen, mutta sitten sen projektin jälkeen myöhemmin soiteltiin tämän veli-Matin kanssa vielä kolmannelle kaverille Nissi Juhalle. Hän oli rakentanut semmoisen pienen kolmipotkurisen kopteriin ja pelleillyt sillä menemään, niin soitettiin, että jos siihen kopteriin saisi kypäräkameraa, että saisiko sillä minkäännäköistä jälkeä. Ja siitäkin tuli ihan paskaa vielä, mutta ei jätetty hommaa siihen. Se oli maailmallakin vasta starttaamassa tämä drone-business ja kuvauskopteri-business. Niin yhdessä netin välityksellä sitten seurattiin, mitä maailmalla tapahtui ja alettiin kehittämään omia koptereita. Rakennettiin ihan itse tehdystä hiilikuidusta asti koptereita ja vähän parempia ja vähän huonompia versioita tuli välillä, mutta nyt 4 vuotta myöhemmin niin ollaan kyllä ihan Suomen top 5 parhaita ilmakuvaajia. Siinä lyhykäisyydessä, miten mä oon tuotteistanut mun osaamisen. Hyviä tuotteita tarjotaan kyllä, kovaa myyntiä vaatii, että saa elätettyä itseänsä tällä hommalla, mutta ei siinä muuta kuin kovaa tsemppiä ja pitää tästä lähteä kuvaamaan kaapelikameralla SM-liigafinaaleita. Morjesta!